selkäs? Jaa. Onko mä poimia jotain? Tää on kyllä... Tää on niinku nistihuud, sanonko mikä huud? Kato, onko taas yllättävää, että valkoinen poliisi osoittaa taas mustaa miestä? Se on ampunut siihen eteen valkoisen miehen. Jaha. Ei se ei jostain ampunut, joku muu ampunut se. Ai, polttaa. Se luuli vaan, että sä ammuit sen. No voi olla. Missä sä oot? No, missä sä oot? Siinä. Ai herra jumala! Mennään tänne. Joo. Sä jäät kyllä nyt sinne. Jaha. Hei, mitä mä oon taas täällä? Aha. Hei, miksi tänne pitää mennä? Näytä. Mitä? Täällä on se kepsi näyttää nyt tuonne. Ei me tonne no varmaan kun sä pingasit sen itsessään. Käännätkö selkäs? No sitten. Mekin voi laittaa pingi. Hei, mulla on joku ruisku. Jotakin huumeita mulla on täällä. Miten mä saan huumeen pois kädestä? Mä oon tiiliskiven. Mä oon tiiliskiven käteen. Ei mennyt läpi. Saada tommonen X-rayn pois. Noin. Varmaan tänne. Tapoin se! Mikä se tulee? Mistä? Mistä? Ai! Ei! Mun pingi on näin iso. Ei! Mihin se on? Tossa! Oi. Joo, se on tossa. Ei se tulee tänne! Ei mä pääse ulos! Mitä? Mä löysin sisälle! Ei vittu! Ei tänne päin! Et sä nyt tänne tuu! Ei! Mene pois! Pingi on vähän liian iso tällaiseen. Ja nyt takoo. Oli piippaa syke 3000. Ja nyt takoo siellä. Mihin se menee? Se on. Joo, se tulee sun perässä. Minulla on rekkalava, mene siitä. Meni sisään. Juokse, siinä on rekka. Ei. Et sä nähnyt mua! Mitä vittua? Minne? Ei. Et sä nähnyt mua? Ei tää juokse enää. Ovi kiinni. Mikä täällä on? Joo, mä potkahen sitä. Lyö sitä! Hyvä! Päällä. Mä lähti haneen. Vitun niinkin. Mikä täällä on? Oi, tänne pääsee kiipeämään. Hei Miska, ottaa. Help climb. Mä auta. Luikatti sinne. Oi. Pystyn avaamaan varmaan tää ove. Joo. Mikä ove? Auta! Ei! On täällä! On täällä! Ei! Eikä tämä tässä ikkuna toisella puolella. Ei. Tarvitsee apua. No en nyt tiedä. Se on suhteellista. En mä pääse tästä ovesta. En mä vittu pääse ulos. Mä en vittu pääse ulos. Ovi on träpätty. Ovi kiinni. Niin vittu mä meen. Mistähän tulit? Tänne. Tule. Häkkiä nyt. Tännekö? Sisään. Ei! Helvetti. Mä lukit tänne. Kato, ei se paska pääse tänne. Mitä tapahtuu? En tiedä, mä oon aine. Mun pitää käyttää tätä huumeruiskua. Mitä mä käytän tätä? Ai, siinä on joku jätkä. Jaa. Jaha. Ai jestas sentään. Jaa. Oho. Ai vittu. Pääsi mun päälle! Oh, mikä vittu? Mitä helvettiä? Me ollaan psykoosissa. No joo, mä oon täällä. Saatana! Mene pois! Mä en oo enää psykoosissa. Mä oon. Mitä? Mikä? Mikä tuo?
No, mitä? Mä lähden En mä pääse mihinkään. Sano kun vaara ohi. Tämä Se vaara ohi. Se lähti juoksemaan nyt johonkin, se meni tonne. No tää... Natsia. Joo, no niin, no on tossa mun eessä. No se löysi mut, vittu se löysi mut, vittu se löysi mut, vittu se löysi mut. Mä tuun. Mä aloin konttiin. Pääsin konttiin. Mitä nyt taas? Ai niin heittää, ai vittu. Mitä Silmähet heittää, hyvin saa. Ei vittu, tuo meni paskaksi. Tää menee paskaksi! Ei saatana, tuo hullu tuolla juoksee. Tää pakotan korjata tää uudestaan. Ain. On oikein. Outo fuel. No nyt meidän pitää löytää bensaa vittu. Mistä me bensaa rajataan? No ei tästä ainakaan! Ai mitä vittu, mikä täällä räjähti? Mä en tiedä yhtään missä vitussa mä oon. Mä löysin bensaa. Mä löysin jonkun kaasumiehen. Ei vittu, nyt se natsi on täällä. Mä löysin vaan jonkun kaasumiehen. Heitän tän natsia vittu pullolla. Ota koppihomo! Ota sä siitä! Tää oli vittu umpikuja. Mene! Elää näin sitä! Mä kuolen vittu, ei saatana! Et kuole. Mä Se päästän. roamaa täällä, mä en tänne konttiin Tuu piiloon. tähän ovelle. Tämä ovi. Teemme vähän sisälle. Ei meidän pitää päässä tää yhdestä tää puolelta. Ei vittu. Mä löysin bensaa. Joo. Nyt täällä joku hihittää vittu, vähän tuun tänne. Ja. Missä? No täällä se on! Ovi kiinni. Joo, se on tässä. Se on päällä. Ei vielä. Nyt se on päällä. Noniin. Nyt pistä pääsee vittuun täältä. Joo, nyt pitää mennä. Vähän on kiire! Nosta. Juoksu tästä. Vähän on kiire. Ei saatana. Mulla on Ei vitullinen mitään psykoosi. vittua. Ai, kuka mua lyö? Tuo. Kuka tää on? En mä tiedä. Mikä tää äijä on? Me... Kii. Aatas pystyy tutkimaan ruumiitakin. Hyi. Niin. Tungi käden. Joo, löysin avaimen. On mitä? Tuo mulla... Kässä sinne. Ei saatana! En mä oon ihan vitun kusessa. Mä oon ihan vitun Joo, en mä kusessa. tolle voi tehdä mitään. Mä oon vitun kusessa. Kauheen muna äijällä. Onko tää pulli? On. Mä heitän sitä pullolla vittu, kun se tulee syliin. En heitäkään. Ei se. Ei vittu, mä kusin tän taas. Haluan vaan piiloon. Kauhea kulli. Jätkällä! Mene vittu yli! Kauhea vitun mela. Käks useinkin täällä. Se on vain, mä otan sen vain. Ota vaan. Ei vittu, miten mä kusin tän taas. Mitä vittua? Kaasujet. Meidän No pitää ei lähteä nyt tän väliin. saatana. Tuu. No joo, tää hetki. Ai. No niin, mitä nyt? Et sä nyt mun perään lähe! Älä vittu, se on nopee! Pikkusen on pikainen jätkä! Mekaaninen äijä. No niin, vittu, nyt se on täällä. Mä löysin avaimen ehkä. Joo, hyvä. Löysin avaimen. Hyvä. Niin se iso poika on. En mä itteeni voi maassa. Ei helvetti! Puukotin itteeni, saatana! Minne mä menen? Mä oon täällä maassa, mä oon maassa. Ei vittu, minne vittu mä menen? Uura vaan mut. Mä yritän. Kun en mä näe.
Joo, minä puukotin itteni. Jaa. Puukotin vissiin itteni. Ai Jootu tuli vasta. Mikä? Mitä? Ei, en minä oo täällä. Jaa. Täällä on psykoosikaasu, jos tarvit. Mä tarin kyllä hiiliä. Mikä tuo on? Mä normiputelli. Niin mekin. Paljon sulla on? Lisää kaasua. Ota tää pullo. Mulla on puolet enemmän kuin sulla. Ei siinä on mullekin. Täällä on kans... Tää vittua tää jo tekee. Kuka heitti kirjaa? Mikä? No niin! Joo, no niin. Kyllä sen silti. Ota hiiliä. Oho, ei mä halua tätä juoda. No sen vittu. Mä nyt join sen näköjään. Ha. Oh, ai mitä vittu! Et sä vittu avannut sitä. Roomaa tosta se tulee. Oi! Mut morattiin! Ai. No et sä mua löytänyt! Ei vitussa! Kassa! Hei juu! Minun juoksisin by the way. Jaha! No, joo, mä jäin jumiin tähän, mä jäin vittu jumiin tähän äijää. Mulla on psykoosi vittu. Hei, nyt en oo kyllä minä tuo! Juoksen pois! No, mulla on tässä joku äijä tässä mun eessä. Onpa rumaa kaveri. Ei vittu. Pois siitä! Oho, kiitos. Hei se tulee! Jes, kuoli. Ei tuu. Valmis. Joo, nyt lähdetään vittuun. No. Nyt juoksen, ne on kaikki pihalla. No, Ei, ja sä... en oo kyllä... Kuka on Rootu? Et oo kyllä sinä. Rootu. Vittu, mä en voi juosta. Wait for Sutle! Ei vittu. Rootu tulee! No niin, Ei mä se Rootu. pääsy sun päälle, mä potkaisen sen vittuun. No. Ja ei. Suoraan No. ota siitä. Äkkiä sisään.